2005 me saatiin ihan sairaan hyvä nimi. 2006 me saatiin eka toimisto. 2007 Plus TV. Liikevaihto pomppasi sinne 1,3 miljoonaa ihan tervettä kassaa. Ja yhtäkkiä tää on niinku ihan oikea firma. Me haastetaan Suomen suurimpia mainostoimistoja, tapahtumatoimistoja Ja tuotantoakin. Ja Tansania. Ja Tansania. Ei olla enää Expression, pikkuinen sieltä Tampereelta 2005 ponnistanut promotoimisto. Se on oikeastaan aika siistiä. Vuonna 2017 me ollaan Suomen suurin omalla alallamme. Sitten mä haluan olla ihan superhaluttu työllistäjä. Kaikista promotoimistosta meille halutaan töihin Expressioon. Mä haluan, että Expression on Pohjoismaiden ja Baltian tasolla haluttu yhteistyökumppani. Me tehdään tätä rakkaudesta lajiin ja sen takia, että me ollaan aina haluttu kehittyä. Toivottavasti teillä on Niin, samat ajatukset. Te teette sitä rakkaudesta lajiin, eikä esimerkiksi pelkästään palkan takia tai sen takia, että se on coolia, vaan kyllä se pitää lähteä niin jostain ehkä vähän syvemmältä. Älä laita sitä julkiseen jakeluun. Ei nyt mennyt ihan.